Huomenta. 16. vaelluspäivä starttasi ja kello on 8:30. Ei tullut kylmä yöllä, mikä oli ihan mukavaa, eikä ollut myöskään kondensaatiota, eli telttapaikan valinta onnistui erinomaisesti. Pikkasen ehkä semmoinen fiilis, että ei oikein apostelisi nyt kävellä, mutta eiköhän se tästä tää raikkaassa ilmassa vähän aikaa tarpoo. Tää kyllä voi olla ihan vaan siitäkin, että mä en ole mikään aamuihminen muutenkaan. Että. Mutta joo. Katsotaan nyt, että miten pitkälle tänään päästään. Että joku noin 30 kilometriä olisi niinku suunnitelmallisesti niinku sen mukaan, miten mä oon tähän laskenut, niin tarkoitus kävellä. Mutta jos tää menee hyvin, niin katsotaan nyt, missä kunnossa tää maasto on ja muuta. Niin. Mutta en mä lähde väkisin runtaa, että jos ei tunnu siltä, niin ei sitten kävellä niin paljon. Mutta joo, vielä on vähän pilvistä. Toivottavasti toi aurinko jossain kohtaa pikkasen jostain pilveraosta pilkistäisi. Mutta kyllä mulle kelpaa tämmönenkin sää, että kun hae sataisi vettä, niin tässä on ihan mukava kävellä. Tarvii vaan tänään muistaa juoda sitten vähän useammin, että kun tämmöisellä viileällä säällä niin ei tuu niin hirveästi jano, että sit vaan juo katsoa vähän kilsojen mukaan, että pullot tyhjenee riittävää vauhtia. Mutta joo, mä nyt kikkailen itteni tästä tämmösen pienen kosteikon yli, että semmoista. Mutta ei mitään, jatketaan matkaa ja katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessa. Terve! Mun piti alun perin pitää lounastauko vasta siellä Junkersilla, mutta mä oon tässä alla kaldoaivin päällä. Pahoittelut, jos lausuin sen vähän väärin, mutta tässä on niin mielettömät maisemat ja alkaa olla aikamoinen nälkä, kello on tasan 12, että kyllä mä pidän mun lounastauon tässä ja tästä on sitten vielä joku 10 kilsaa siihen Junkersille. Jaksaan sitten mennä uusin voimin ja levänneen jaloin sinne sitten ja ihmetellä siellä sitten loppupäivän suunnitelmaa, että aikamoista. Ollut kyllä vähän semmonen päivä tänään, että siis hyvin on kulkenut, mutta ollut silleen, että alkaa vähän niin kuin piisaa tää kävely. Mutta eiköhän se tästä taas ainakin nyt nää lounasmaisemat on kohilla, että voi sitä huonomminkin olla. Oho. Tuolla näkyy luntakin tuolla noiden vuorien päällä. Ei ne kyllä tähän kameralle näy, mutta joo, eiköhän aleta syömään vähän hapankorppuja juustolla ja meetwurstilla. No niin, nyt se kusirätti sit oikeesti katossa. Se on tossa jossain suolla. En mä kyllä tiedä, jaksaks mä lähteä nyt sitä etsimään, että toisaalta ei oo kiva jättää maastoa mitään, mutta ei vitsit. Mites se nyt jäi tonne? Ei sitä kyllä, kun en mä tiedä tarkkaan jälkeä, niin sieltä ala etsimään sitä, että mä hypin tuolla semmoisten monttujen päällä, että se ei olisi kyllä tuossa kaukana, mutta voi vitsit. Joo, kävin kuitenkin etsimässä tuossa suolla rättiä, mutta ei löytynyt. Tässä itse asiassa oli yksi pariskunta ja sanoi, että ei ne muista nähneensä, että mulla ei sauvasta roikkunut. Että se on sitten jossain tuossa välissä jo tippunut. Harmi homma, se oli meinaa oikeasti
yksi tämän reissun semmoisista parhaimmista varusteista, mutta ehkä mä teen tosta mun Bers-pyyhkeestä sitten kusirätin ja käytän sitä sitten, että ja onhan mulla vessapaperiakin, mutta en mä semmoista jaksa aina joka kerta kuitenkin tässä päivän mittaan aika monta kertaa käy pissalla, niin jaksa sitä käyttää, mutta yritinpähän ainakin. Harmi homma kyllä. Tarvii sitten ensi kerralla keksiä joku vähän parempi kiinnityssysteemi sitten. Vaikka se oli kyllä ollut tossa, mutta mä luulen, että kun se on napilla, niin on varmaan johonkin tärähtänyt niin kovaa, että ja se nappi vähän löystyy varmaan jo, että no, kunhan nyt löydän reppu, niin tämän polun varresta vielä, että sekin on hukassa. No ei, se ei kyllä ole. Mä jätin sen tähän polun varteen, niin se tulee tässä kyllä vastaan tuolla. Joo, surullinen tarina. Kusirätin kohtalo ja on nyt pahoillani, että mä jätin jälkeni tänne erämaahan, että mutta vahinkoja sattuu. Sille ei oikein maha mitään, vaikka kuinka yrittää olla tarkkana, että voi voi. Mut ei mitään, mä jatkan matkaa sinne Junkersille ja Adolfin kammille. Morjes! Mä pidin tossa jonkun varmaan ehkä tunnin tauon tossa Adolfin kammilla ja nyt mä suuntaan sinne Junkersille ja jaha. Tässä olikin pieni kosteikko. Niin tota, joo. Meni nyt ihan basmat sekaisin, mutta siis niin, suuntaan sinne Junkersille. Ja sitten tota, mä ajattelin suunnata sinne Kodalle. Se alkoi S:llä, mä en yritä nyt edes lausua sitä nimeä tähän hätään, mutta katsotaan nyt, jaksaks mä sinne asti, että tänään on ollut vähän no, vähän semmonen päivä, että ei oikein tää kävely ole kiinnostanut. Ihan hyvin on kulkenut, että ei ole ollut edes mitään semmoista, että olisi huonoa maastoa ja hidasta ja muuta, mutta näköjään vähän liikutun tässä, mutta niin en tiedä. Ehkä vähän semmoinen olo jo, että alkaa piisaa, että olisi kiva mennä kotiin ja tehdä muutakin, mutta kyllähän nämäkin päivät niin kuin kuuluu tähän hommaan, että tota, eikä ole siis mitään sen kummempaa mitään syytä tässä, että joo, no, katsotaan. Mä ajattelin se, kun mä menen sinne Kodalle, että mä koukkaan niin kuin vähän ylempää, mutta sit muutaman suon läpi, että todennäköisesti kengät kastuu, eli ne kastu nyt tästä. Tässä ei ole heti kättelyssä, että tää on nyt vähän sen näköinen, että en tiedä, että pääseekö me kikkailemalla yli, että sen puolesta olisi kiva päästä sinne kotaan, niin saa sitten kuivumaan sitten kengät ja sukat ja muuta, mutta tota, katsotaan nyt.
Jos mua alkaa kovin bännittää homma, niin sit mä pistän vaan teltan pystyyn ja se on sille selvä. Mutta joo, jatketaan nyt sinne Junkersille, niin sitähän mä tänne on tullut kattamaan. Joo, mulla oli tässä vielä mental breakdown ja kauhean koti-ikävä ja mä keräilin itteni kävelin. Siis kävely sujuu ihan hyvin, mutta jotenkin nyt ei vaan niinku pää oo ihan messissä. Ja sit mä päätin, että ei saakeli, että mä lähden kyllä puskeen sinne kodalle, että vaikka menis yövuoroon. Ja nyt mä ainakin meen sinne kodalle, koska en mä tiedä näkyykö tässä mitään. Mentiin yli niin, että heilahtaa. Oli pikkasen syvä jänkäoja. Ja no, se oli kyllä tiedossa, mä katsoin, mutta upposin silti sinne. Vaikka mä kokeilin sauvoilla, niin tottahan mä painan enemmän. Niin nyt on kuulkaa alapäätä myöden märkää, että semmonen olo, että nyt ainakin paranee sitten kävellä sinne kodalle, niin saa nää kamat kuivumaan. Mutta oli vaan hauska kokemus. Mutta sanotaan näin, että ensi kerralla mä nyt koitan katsoa sit vähän paremmin nää ylitykset. Eli keskitytään taas tähän, mistä menee, mutta aikamoista. Näkyykö tästä mitään, jos... Johonkin. Näin. Sillä lailla. Mut joo. Pistetään tossu toiseen eteen, niin päästään kodalle kuivattelemaan kamoja. Voi moro, mikä päivä. Aikamoista. Jos mun kello ei oo mennyt Norja-aikaan, niin tää oli sitten 13 tuntia. Nuorgaan 50, Sevettijärvi 20. Nää on kyllä näitä moottorikelkkareita. Ja sen on näköinenkin tää paikka, mut toi on kyllä aika komea. Joo, ei näytä olevan muita. Katsotaas, pistetään tulet ja vähän ruokaa ja housut kyllä ehti kuivua tässä jo matkalla, mutta kengät on märät, kun semmonen suo oli, että jos kartassa lukee, että soistuva alue, niin kyllä se on suo. Oho. Aikamoista. Täällä on kyllä jotain ötököitä aika paljon. Pimmeet on. Mut kyllä täällä nukkuu. Huhhuh. Aikamoinen päivä. Pistetään tulet, jos mä löydän täältä vaan puita. Terve, mulla on nyt tämmönen vähän outo valaistus tässä, mutta
mä istun täällä kodassa. Mutta täällä oli joku epämääräinen kyltti tuolla, että hormi on rikki ja sit siinä lukee niin kuin sen jälkeen, että se toimii. Tää siis tommonen tosi epävirallinen puukyltti, mihin on tussilla kirjoitettu. Mä en löydä täältä vieraskirjaa. No ei tää nyt näytä, että täällä olisi mitenkään älyttömästi mitään savua sisällä. Mut mulla tuli semmonen olo, että mä en tiedä uskallanko mä nukkuu täällä. Et luultavasti mä laitan teltan tohon pihalle pystyyn. Ja nyt et kuivattele vaan vähän kamat täällä ja tänne kuivumaan ja laita muuten teltan tohon. Että en sit kuole mihinkään ihme häkämyrkytykseen sitten, että joo, semmoista. Mutta mä nyt en jaksa kauheasti tässä jaaritella, kello on jo aika paljon, varmaan tulee jotain 11 ja mulla on ruuat vielä syömättä ja muuta, niin ja telttakin on vielä pystyttämättä, niin semmoinen päivä, 16. päivä. Mä ehkä palaan sitten huomenna aamulla tähän tunnelmaan sitten uudestaan, että nyt ei oikein jaksa jutella mitään ihmeempiä. Että oon ainakin iloinen, että pääsin tänne kodalle, sanotaan näin. Mutta hyvää yötä ja jatketaan huomenna 17. päivä.